Joo, siinä huomaa hyvin, kuinka tänne on tullut tätä hapettumaa. Eli toi pitää irrottaa ja puhdistaa ilman muuta tämä koko helahoito. Kun tämä yksikkö nyt on katsottu, niin sehän voidaan pistää tässä vaiheessa kiinni. Sieltä tuskin nyt löytyy mitään sen ihmeempiä. Nyt lähdet testaamaan tätä yksiköiden irrotusta, mutta kyllähän se varmasti noin toimii, mitä tuossa aikaisemmin katsottiin. Että tosiaan kun tuossa on tuo liiti ja siellä näytti olevan se lukitusruuvi homma aina tolla puolella, joka tulee tuonne sitten tuolla. Että ilmeisesti tämä tästä sitten saadaan irti, vai onko tämä nyt niin, tästä pitää irrottaa koko yksikkö. Koko yksikkö tältä matkalta, että sieltä suinkaan ei lähde. En tiedä, lähteekö täältä yksittäiset piirilevyt kuinka helposti sitten. Kumma, joka näissä aina pitää muistaa näiden koteloiden kiinnittämisessä, on näiden ruuvien kiristys, kun tässäkin nämä kansipellit joudutaan laittamaan kiinni, kuinka vajaa, sieltä puuttuukin vielä yksi ruuvi. On syytä ensin panna ruuvit paikalleen, että nämä kaikki hakeutuu kohdalleen ja sen jälkeen sitten kiristää vähän niin kuin auton sylinterikansi. Että eihän tässä nyt sellaista tarkkuudesta kysymys sinänsä, mutta helpottaa huomattavasti, kun aina ei ole kaikki nämä rakenteet sellaisia, että ruuvit ilman muuta hakeutus oikeille kohdilleen, niin kannattaa laittaa kaikki ruuvit ensin hivenen löysä. Ja se saadaan RF-vuotoja sitten pidettyä kurissa, kun tuolla on sitä varten. Tuolla on jousiliuskatkin laitettu, niin ei ne ole turhan takia siellä. Kiinnitti huomiota, niin tuossa kun puhuin tuosta PNC-liittimen muovisesta kiinnitysosasta, tässähän löytyy samanlainen näissä moninapaisissa liittimissä, että tässä on oikein sinänsä muistuttaa hyvinkin paljon amerikkalaista bajonettikiinnitteistä militääriliitintä tämä, ja täälläkin taitaa olla joku aika tiivis tuo sisäosa, kullatut pinnit, metallinen keskiosa, ihan tällainen asiallisen näköinen, mutta minkä vietävän takia tämä on tarvinnut tehdä muovista tämä ulkokehä? Tässä on nyt taas sellainen huono paikka tämä, että tämänkin vielä ymmärtää tämän vedonpoistopuolen jutun, mutta tämä itse varsinainen lukitus, niin tosiaan, kuten tuostakin näkee, niin täällä on ihan asiallisia kullattuja pinnejä ja tiiviisti toteutettu tämä sisäosa, mutta tämä pirulainen on muovia. Siitä ei mihinkään pääse, että tämä on kyllä sellainen murtuma kohta sitten, mikä tästä varmasti tulee löytymään kovassa käytössä. Käänsin tämän vastaanottimen nyt väärinpäin, niin täältähän meiltä nyt sitten löytyy se varsinainen radiopuoli. Eli tuollahan on antenniliitäntä ja täällä on signaalitietä muutenkin, että pitäisikö sitä lähteä nyt sitten purkamaan täältä tätä hommaa auki. Tämä on kyllä kieltämättä kyllä hyvin kätevä tämä tapa näitä laittaa nämä osat. Pitäisikö tämä lähteä katsomaan, miltähän tämä näyttää tuolta reiästä, kun vilkaisee, että missä puolella täällä on piirilevy ja millä puolella täällä on komponentit. Että pitäisikö sitä ihan huikuulla tuolta reiästä sisäpuolelle, että mitä voisi olettaa. Se kun katselee tätä rakennetta, niin näyttää, että tämä yksiköiden runko on näissä neljässä ihan samanlainen, että näissä on noita reijän paikkojakin liittimiä varten takaseinissä ihan samalla tavalla. Jokaisessa toisessa on käytetty liittimiä, toisessa ei, mutta sitten ei ole kyllä ylimääräisiäkään tukittu. Että jos oikein kriittinen on, niin voisi ronkeloida siitäkin, että tiivistä ei ole. Saksalainen tapa numeroida näitä yksiköitä näkyy tässäkin. Se on ihan samankaltainen kuin Länsi-Saksassa jollain Siemensillä tai Rohdesvartsilla tai jollain muulla tämmöinen ihan, että juontaakohan tämä jo alkunsa tuolta ennen sotia.
sitten tämä, kun on kummallakin puolella näkyy samaa tyyliä. Täältä pitäisi nyt lähteä irti sitten tämä, että katsotaan, onko täällä mitään yllättävää. Se on ihan hienon näköinen sinänsä. Nämä kaksi ensimmäistä yksikköä ilmeisesti muodostaa sitten tämän etupiirihässäkän. Onko näissä täällä on nyt sitten keloja ja konkkasatseja ja täällä on releitä, jotka voitaan koko joukko täällä, jotka sitten näitä vaihtaa. Siinä nyt ei sinänsä mitään ihmeellistä, on ihan tämmösiä tyypillisen näköisiä avokeloja ja täällä on tämmösiä vähän kuristimmaisia juttuja. Siinä on nähtävissä näitä keräämisiä nappeja ja tässä on tällainen kehys näissä kaikissa muissa, mutta se yhdessä se on täällä alhaalla. Onkohan se vahingossa sinne moussahtaa. Samoin tuolla tuo johto menee vähän ihmeellisesti. Että uskaltaisiko tämän nostaa tästä ylös? Sillä en mä tiedä, onko tällä voitu virittää näitä. Siinä on ihan niin kuin se olisi joku meisselin jälki tuossa keskellä. En rupea häntä tuosta nyt siirtämään sitten kuitenkaan. Tässä vielä toisessa näkyy, että tuolla on tuo vahakin, mikä tuohon on laitettu, niin se on osunut tähän näin tuolla näkyy. Tässä tosiaan tulee tämä antenniliitäntä nyt sitten tällä PNC-liittimellä. Tässä on tällainen vähän huolimattoman olosesti tämä suojakansi tässä purkissa. Tällainen vähän. No kyllä se tosta nyt ottaa tähän reunaan kiinni, mutta vähän on niin kuin ei olisi tehty ihan oikein paikalleen sopivaksi tuolta jo otettu kiinni. Vaan käynyt läpi tätä, mitä tästä nyt silmällä pystyy päättelemään. Ja tässä näyttäisi olevan tällä kohtaa tuo yliäänitesuojaus. Tuolla on joku, onko siinä nyt tyristori vai onko siellä trankku tossa. Voikin hyvinkin olla, että olisi joku tyristori tai vastaava. Ja tuolla on tämmöinen purkausputki. Tullaan tänne etupiireihin ja täältä toiselta sivulta tulee oskillaattoritavaraa sitten. Näiden peltien alla tässä niin on täällä on diodimikseri irtodiodeilla tuolla juotostornien päällä ja tässä kun menee näiden kahden yksikön välissä tämmönen keikkuva juttu. Tässä on ihan tällainen irrallinen juttu, joka jää tuohon noitten varmaankin sen kansipeltiin kiinni on ajateltu tuo. Niin täältä menee kidefiltteri sitten niin, että sen inputti on tällä puolella, outputti tällä puolella. Näinhän tää kaiketi nyt on tarkoitus mennä. Ja tuosta löytyy yksi säädettävä kela. Tästä nyt ehkä jotenkin näkyy se, että tällä kohtaa täällä alla on tuo diodimikserien korvakkeet ja tuolta menee toi filterin inputtipuoli on tuolla ja tuolla se on se tuolla toisella puolella tuo keikkuvan pellin tuolla puolella niin on se outputti. Kyllä täällä on vähän konkkaa vinkkelissä tuolla ja laitettuna noin ettei tämäkään ei näy tästä kulmasta. Tämä konkka on tuolla etukenosta, rankut on tuolla kuinka sattuu, että olisi voinut vähän tehdä paremmin noita juttuja. Niin tämä purkki on tosiaan tämä viimeinen sitten täällä, että kun tänne tulee se tuo kidefiltteri, niin täällä on sitten tuolta löytyy taas kelaa ja täältä löytyy toista sekoittajaa. Täytyy nyt sitten mennä katsomaan, mitä tuolla näyttää tuolla yläpuolella olevassa purkissa sitten, kun tästä päästään. Kyllä täälläkin on sitä pientä puhdistuksen tarvetta siellä täällä. Tuollakin on joku konkan vieressä on vähän töhnää. Ja sivusta kurkistettuna näytti siltä, että komponenttipuoli on tällä puolella tässä seuraavassa yksikössä. Ja katsotaan, nyt herättäisikö tämä mielenkiintoa. Tässähän on tietysti ongelmana näin vanhanaikaisen radioihmisen silmällä on se, että niin tärkeä ja merkittävä osakin toiminnaltaan ja muutakin on tuo synteesipuoli, mutta
kyllä se kuitenkin se analoginen radiotekninen puoli on niin kuin ainakin mun silmääni kiinnostavaa nähdä. Ja tässähän on käytetty esimerkiksi aika mielenkiintoisia mekaanisia filttereitä, aivan samoja filttereitä, mitä on käyttänyt Telefunken näissä kalliimmissa 80-luvun vastaanottimissa ja SRT CR90 CR91 vastaanottimissa, että Itä-Saksa on myynyt filtteriä Ruotsiin ja Länsi-Saksaan sitten ihan nätisti. Ja jaha, että viimeinen ruuvi on aukeamassa, mitähän yllätyksiä meidän täältä sisältä löytyy. No niin, kuten sanoin aiemmin, niin tämä on varmaan tämmöinen erikoisempi osa tästä vastaanottimesta. Täältä on nähtävissä vähän sitten näitä filttereitäkin.